Moikka, mun on Jannika Salminen ja tervetuloa kuuntelemaan toivottavasti lyhyehköä yhteenvetoa mun opinnäytetyöstä nimeltä Mainonnan tulevaisuus ilmastonmuutoksen maailmassa. Jos joku haluaa ton opinnäytetyön itse lukea ja on tämän sosiaalisesta mediasta tämän videon löytänyt, niin siellä kuvaustekstissä pitäisi olla linkki tonne, tai sitten ihan teeseuksesta voi sen käydä lukemassa, mutta se löytyy englanninkielisellä nimellä The Future of Advertising in the World of Climate Change. Ja jos joku haluaa tämän presentaation mieluummin kuunnella englanniksi tai haluaa sen englanninkieliseksi sen laittaa jakoon vaikkapa kollegoille tai muille verkostoille, niin sekin on linkitettynä. Ja jos tämä on tullut jotain ihan muita kautta vastaan, niin samaiset löytyy mun LinkedIn-profiilista. Moni on mut kysynyt, että miksi mä oon tämmöistä työtä lähtenyt tekemään, ja mun täytyy sanoa, että lähtökohdat on ollut aika itsekkäät, eli mä oon itse työskennellyt vajaan 10 vuotta mainonnan ja markkinoinnin alalla, ja mä oon ollut vuosia huolestunut tästä meidän ilmastotilanteesta, ja mä oon yrittänyt mun omassa arkielämässä tehdä kaikenlaisia muutoksia, muuttaa mun ruokavaliota ja mun kulutustottumuksia, mutta silti mä oon aina mennyt töihin ja myynyt lisää ja lisää ja lisää ja etsinyt keinoja, millä ihmiset saataisiin kiinnostumaan yrityksen tuotteista. Ja kun se on onnistunut, niin mä oon ollut todella ylpeä itsestäni. Kun mä oon nähnyt myyntilukujen niin kuin nousevan, niin mä oon ajatellut, että nyt ollaan oikean asian äärellä. Ja sitten mä oon mennyt kotiin ja taas yrittänyt elää todella ilmastoystävällisesti. Eli mun niin kuin työminä ja mun arkiminä ei ole niin sanotusti kohdannut. Ja kun mä oon puhunut muiden ihmisten kanssa, niin mä oon huomannut, että monella muullakin on tämmöinen ihan samanlainen ajatusmalli. Ja se on johtanut usein siihen, että sitten meidän alalla ihmiset nostaa vähän käsiä ilmaan ja laittaa silmät kiinni, että ei tämä ole meidän vastuulla millään lailla. Ja mä halusin löytää keinoja, miten me kaikki voidaan kantaa meidän omaa vastuuta. Et en niinkään löytää semmoisia pelkästään paperilla hyvältä kuulostavia keinoja, vaan nimenomaan semmoisia käytännön keinoja, mitä me jokainen meistä voidaan meidän omassa työssä tehdä. Jonkunlaisia muutoksia ja parempaan ja semmoisia käytännöllisiä asioita. Ja jotta mä sen pystyin tekemään, niin mun piti myös ymmärtää se, että mikä on johtanut tähän, millaisia toimia me ollaan mainonnan maailmassa tehty historiassa ja ihan nykypäivänäkin, jotka on tämmöiseen tilanteeseen johtanut, ja ymmärtää se, että mikä meidän vastuun määrä on, ja sen kautta sitten ymmärtää, mitä me voidaan tehdä paremmin. Ja mä en tietenkään olisi yksin tämmöistä työtä voinut tehdä. Mä haluan kiittää tässä välissä kaikkia mun ystäviä ja perheenjäseniä, ja tietenkin siis entisiä kollegoita myös, jotka on mua kuunnellut pitkän aikaa, kun mä oon tästä puhunut ja kysynyt kysymyksiä ja kyseenalaistanut asioita, jotka on sitten saanut mua miettiä tosi paljon lisää. Ja mä haluan myös kiittää tosi paljon mun mainonnan alalla jollakin tavalla toimivia kollegoita, jotka tähän osallistui haastatteluja antamalla. Haluan kiittää Arto Sivosta, Hanna Weltheimiä, Riku Mattilaa ja Petteri Lilbergiä. Tosi isot kiitokset, että jaoit teidän ajatuksia ja sitä kautta olitte mukana tekemässä tätä työtä. Tässä mun työssä puhutaan ihan hirveästi työn muotoilusta, koska tämä koko asia perustuu työn muotoiluun. Työmuotoilu on tosi monelle aika uusi käsite. Eli työmuotoilun perusidea on, että innovoidaan ja uudelleen suunnitellaan työtehtäviä silleen, että työstä tulee tehokkaampaa ja vastataan uusiin tarpeisiin. Silloin aika usein vähän huonohko kaiku, koska ihmisillä tulee ekana mieleen automaatiot ja robotiikka ja muut tämmöiset asiat, jotka johtaa usein siihen, että ihmisiltä ehkä loppuu työt. Mutta tämä ei todellakaan ole niinku ainut asia. Et tällä hetkellä ilmastonmuutos ja kaikki muutkin ympäristökysymykset on todella akuutteja asioita työn muotoilussa, nimenomaan liiketoiminnan alalla, koska ne on niin suuria kysymyksiä, joihin on vastattava nimenomaan muotoilemalla sitä työtä uudestaan. Vuoden 2030 töistä 85% on arvioitu olevan sellaisia, joita ei ole edes tänä päivänä vielä olemassa. Eli jokainen ala, myös mainonnan ala, niin kehittyy tällä hetkellä ihan huimaa tahtia. Ja me ei edes tiedetä, millaisia töitä vuonna 2030 on. Eli nyt on todella hyvä aika nimenomaan muotoilla sitä työtä. Kun puhutaan työn muotoilusta, niin
moni ajattelee, että se on jotain, mitä isot herrat tekee kulmahuoneessa, kun ne päättää, että millaisia töitä tulee olemaan, miten me niin kuin uudelleen muotoillaan asioita, mutta tämä ei voisi olla kauempana totuudesta, koska työn muotoilu tapahtuu ihan joka päivä, sekä tiedostaen että tiedostamatta, sen kautta, mitä me kaikki tehdään. Ja se on tärkeää tiedostaa, koska sä muotoilet joka tapauksessa työtä. Mutta kun sä ymmärrät, että sä muotoilet sitä työtä, sä pystyt tekemään sellaisia valintoja, mitkä muotoilee sitä työtä vielä niin kuin siihen suuntaan, mihin me halutaan sitä muotoilla. Ja nimenomaan kun me mietitään näitä ilmastokysymyksiä, niin nythän on tärkeää tietoisesti muotoilla työtä siihen suuntaan, että me tehdään ilmastoystävällisempiä ratkaisuja, myös siellä työn ohessa. Mä en halua mennä hirveän syvälle ilmastonmuutokseen. Mä toivon, että jokainen on siihen perehtynyt, ja jos ei ole, niin löytyy tuolta mun opparista sivukaupalla, tai sitten ihan Googlestakin löytyy sivukaupalla materiaalia. Lyhyesti se on ihmiskunnan varmasti suurimpia uhkia tällä hetkellä. Me ollaan aiheutettu se päästämällä kasvihuonekaasuja ilmakehään, ja 97% noista ilmastotieteilijöistä tänä päivän sanoo, että tämä nykyinen ilmastonmuutos on ihmisen aiheuttama. Tällä hetkellä me eletään semmoista vaihetta kuin Decade Zero, eli suomeksi ehkäpä vuosikymmen 0, joka tarkoittaa, että jos ei nyt tehdä muutoksia, niin muutoksen teko mennään sen vaiheen ohi, niin sanotusti sitä ei enää voi tehdä. Ja sitten ilmastonmuutos tulee etenemään hallitsemattomasti. Tästä on vähän erilaisia mielipiteitä, että milloin Decade Zero päättyy. Osa on sanonut, että se on päättynyt 2017, osa sanoo, että se on nyt päättymässä tulevien vuosien aikana, mutta mun mielestä tärkeämpää kuin asettaa joku tarkka päivämäärä sille, että koska se on ymmärtää, että nyt me eletään semmoista hetkeä. Ei ole semmoista tilannetta, että voidaan tehdä jotain asialle 10 vuoden päästä, vaan nyt on tehtävä niitä muutoksia. Meidät on ehkä tuuditettu usein semmoiseen ajatukseen, että me tehdään paljon muutoksia ja ollaan menossa hyvää vauhtia niin kuin kohti semmoista tulevaisuutta, missä ilmastonmuutos ei ole ongelma. Ehkä media on luonut vähän semmoista kuvaa, tai yritykset on luonut semmoista kuvaa, tai ehkä me vaan välillä itsekin ihmisinä tykätään laittaa vähän silmiä kiinni, koska me ei tykätä ajatella asioita, mitkä on pelottavia tai ahdistavia. Mutta karu totuus on, että yksikään maailman suurimmista ja kehittyneimmistä talousjärjestelmistä ei pysty saavuttamaan Pariisin ilmastokokouksessa sovittua plus 1,5 asteen tavoitetta ilman nykyistä radikaalimpia toimia. Näin on sanonut Gibson vuonna 2019, eli ihan hetki sitten. Ja tässäkin on tärkeää ymmärtää, että tässä ei olla pyrkimässä hiilineutraaliin, mikä ei lämmittäisi meidän planeettaa yhtään, vaan tässäkin ollaan pyrkimässä 1,5 asteen tavoitteisiin, ja niihinkään ei olla pääsemässä. Eli tilanne on varmasti joiltain osin mennyt eteenpäin, mutta me ei olla todellakaan menossa tarpeeksi nopeasti eteenpäin, etenkin kun ottaa huomioon, että me eletään nyt sitä vuosikymmen nollaa, jolloin näitä isoja muutoksia pitäisi tehdä nopeammin. Ja mä toivon, että jos ihmiset muistaa edes yhden faktan tästä mun presentaatiosta, mitä tulee miettineeksi jälkikäteen, niin olisi mahtavaa, jos se olisi tämä, koska tämä on hyvin tärkeä asia ja semmoinen, miltä me usein suljetaan silmät. Sitten vähän noita lukuja, ehkä antamaan vähän konkretiaa, että mistä on nyt sitten oikeasti kyse. Eli vuodesta 1990, jolloin mä oon esimerkiksi itse syntynyt, vuoteen 2020, eli tämän 30 vuoden aikana, mitä mä oon elänyt tällä planeetalla, niin me ollaan koettu 41% kasvu kasvihuonekaasuissa. 89% noista CO2-päästöistä aiheutuu fossiilisista polttoaineista, ei pelkästään autoista, mutta esimerkiksi tehtaista ja kaikesta, mikä nyt käyttää fossiilista polttoainetta, talojen lämmitykset ja niin poispäin. Kun me katsotaan Suomen päästöjä per henkilö, ne on tuommoista 8,8 kilotonnia vuodessa, ja semmoinen kestävä luku olisi 3. Eli me huomataan, että siihen on todella pitkä matka. Euroopassa lähimpänä on Malta, joilla on semmoista reilua 3. Sitten on semmoisia maita kuin Luxemburg, jossa mennään niin kuin 16 tietämillä, samalla lailla kuin mennään Amerikassa.
aika lailla samoissa luvuissa. Ja sitten on sellaisia öljyntuottajamaita, kuin vaikka Katar, jotka menee 40-50. Meidän naapurimaa Ruotsi, heillä on reilua 4, eli herää kysymys, heillä on aika lailla samanlaiset ilmastot ja muut, niin mitä me voidaan sieltä päin oppia. Ja kun katsotaan se, että me haluttaisiin päästä tuohon 1,5 asteen lämpenemistavoitteeseen, joka siellä Pariisin kokouksessa on asetettu vuoteen 2050 mennessä, niin jokaisen suomalaisen päästövähennystarve on 90%. Nämä päästöjen kasvut selittyy pääasiassa kuluttamisen kasvulla. Kaikki toiminta, kaikki mitä me kulutetaan, kaikella on jonkunlaisia päästöjä. Eli ihan kaikki konkreettiset tuotteet, alkaen vaikka vaatteista ja päättyen ruohonleikkuriin, ruoka, mitä me syödään, meidän matkustaminen, internetin käyttö, ihan vaikka sekin, että sä päätät kuunnella yhden biisin Spotifysta, niin sillä on jonkunlaisia päästöjä. Kun me katsotaan kuluttamista ja ruvetaan sitä kautta pilkkoa vähän noita päästöjä, niin esimerkiksi pelkästään muotiala on vastuussa 8,1% kaikista maailman päästöistä. Ja samalla lailla 20% päästöistä tulee eläinten kasvattamisesta ruuaksi. Tämä kuluttamisen kasvu ei missään nimessä ole pelkästään kuluttajien syytä, siksi me vaan halutaan kuluttaa lisää, vaikka sekin on osatekijä, mutta on tutkittu, että yritykset tällä hetkellä tekee tuotteita ja valmistaa tuotteita niin, että meidän on kulutettava enemmän. Eli olette ehkä itsekin huomannut, että kun sulla on vaikka puhelin, niin jossain vaiheessa, vaikka se puhelin muuten olisi ihan hyvä, mutta kun rupeaa vuosia tulemaan, niin ohjelmistopäivitykset rupeaa kasvamaan. Yhtäkkiä sä joudut poistamaan sun jokaisen applikaation ja sun kuvat, ja silti ohjelmistopäivitykset ei meinaa mahtua. Ja ainut keino enää, mitä voi tehdä, että sä pystyt sun puhelinta käyttämään niin kuin sitä haluaisit käyttää, on mennä ostamaan uusi puhelin. Mulle tää on itselle käynyt useamman kerran, tiedän monia muita ihmisiä, joille tää on käynyt. Ja tää nimenomaan johtuu siitä, että nämä tuotteet on tehty hajoamaan tai menemään toimintakelvottomaksi niin, että sun on kulutettava lisää sen ajan sisällä, mitä yritykset on ajateltu, että nyt olisi aika taas kuluttaa. Samaa huomataan vaatteissa, kun katsotaan vaatteet, mitkä on tehty 60-70-luvulla, jotka on semmoisia ehkä vähän heikompilaatuisia silloin ollut, niin ne on parempilaatuisia kuin semmoiset normaalit vaatteet, mitä me nyt tänä päivän saadaan vaatekaupasta. Et esimerkiksi miesten teepaita on tutkittu, että ne kestää hyvänä semmoiset reilut 30 pesua, ennen kuin olisi aika mennä ne vaihtamaan uudempia. Eli yritysmaailma on ihan luonut semmoisen kulutusyhteiskunnan, missä on kulutettava. Ei vaan sen takia, että sulla on uusia asioita, mikä myös pelaa isoa roolia tässä, mutta myös sen takia, että ne tuotteet ei vaan kestä kuluttamista. Me länsimaiset tykätään myös tosi paljon osoitella sormella esimerkiksi Kiinaa ja sanoa, että mitä me täällä Suomessa voidaan tehdä, kun kattokaa tuota Kiinaa. Ja on totta, että Kiinalla on isot päästöt, mutta kun me ruvetaan niitä pilkkomaan osiin, niin me huomataan, että valtaosa Kiinan tuotantopäästöistä ja nimenomaan tuotantopäästöistä aiheutuu länsimaisten yritysten valmistamista ja länsimaihin takaisin myymistä tuotteista. Eli siis yksinkertaistettuna länsimaiset yritykset on siirtänyt tuotantonsa Kiinaan, mikä edelleen toimii hyvin vahvasti hiilivoimalla tai muilla fossiilisilla polttoaineilla. Ja tämä tapahtuu pääasiassa siksi, että se on halvempaa. Sitten siellä tuotetaan näitä tuotteita ja ne tuodaan takaisin länsimaihin, jotta ne voidaan myydä länsimaisille ihmisille. Kiina jää kantamaan niistä nämä tuotantopäästövastuut ja kuljetukset ei tule todellakaan Suomen päästöihin, vaan kuljetukset on kahdenlaisia päästölukuja, eli lentorahti ja sitten laivarahti, ja ne jää sitten jonnekin niihin rahteihin, ne päästöt. Eli meidän täytyy ymmärtää, että siinä, että kun me osoitellaan Kiinaa sormella, niin me jokainen, ihan varmasti jokaisella meistä on kotona semmoisia Made in China tai Made in Hong Kong tuotteita, jolla me ollaan osallistuttu nimenomaan näihin Kiinan päästöihin
lisäämiseen. Me varmasti jokainen osataan nimetä suomalaisia firmoja, joilla myös on valikoimissaan tämmöisiä Kiinassa halvahkolla tuotettuja tuotteita. Sitten jos me ruvetaan miettimään vähän tätä kuluttamista ja mainonnan välistä yhteyttä, niin tämmöinen vanha kunnon Maslowin tarvehierarkia on hyvä työkalu tähän. Kun me mietitään kuluttajia, niin me tänä päivän tiedetään, että kuluttajat ei ole yhtään niin rationaalisia kuin me ollaan ajateltu menneisyydessä. Ja kuluttajat ei osta tuotteita vaan, koska heillä on joku oikea tarve niihin tuotteisiin. Ja ne oikeat niin sanotusti semmoiset välttämättömät tarpeet on ehkä tuolla alimpina noin fysiologiset tarpeet, eli että sulla on ruokaa, sulla on vettä, sulla on tämmöiset peruselämän edellytykset. Ja sitten turvallisuuden tarpeet, eli että sulla on katto pään päällä ja sun ei ihan jatkuvasti tarvitse olla niin kuin henkespuolesta peloissas. Ja länsimaissa mehän ollaan nämä jo saavutettu suurelta osin. Yleistään meillä kaikilla nämä on saavutettu. Ja me ollaan sitten siirrytty siitä askel kerrallaan tuonne ylöspäin täyttämään näitä seuraavia tarpeita. Eli yhteenkuuluvuuden tarpeita, arvonannon ja sosiaalisen hyväksynnän tarpeita ja sitten itsensä toteuttamisen tarpeita. Ja nämä on nimenomaan sit niitä, mihin mainonta tällä hetkellä kohdentaa. Ja usein kun joku näistä meille sanoo, meille tulee vähän sellainen puolustuskanta, että eihän asia näin ole, että minä olen ostanut tuotteeni, koska minä tarvitsen sitä tuotetta. Mutta kun me ruvetaan miettimään tätä vähän tarkemmin, me huomataan, että se ei ehkä olekaan ihan niin totta. Että meillä on tietynlaisia tietenkin tarpeita. Esimerkiksi me jokainen tarvitaan puhelin tänä päivänä, niin kuin kännykkä, että sinulle voidaan soittaa ja sä voit hoitaa erilaiset niin kuin internetissä hoidettavat asiat ja työhön liittyvät asiat ja muut. Mutta meille suurimmalle osalle riittäisi joku ihan peruspuhelin, millä nyt pääset niin kuin sosiaaliseen mediaan ja voit soittaa ja käyttää ehkä WhatsAppia. Sen sijaan meistä todella monella on esimerkiksi iPhone, missä on ihan nämä samat niin kuin, sovellukset, mutta hintalappu on monia satoja enemmän. Samalla lailla me on paljon ihmisiä, jotka tarvitsee auton ihan selviytyäkseen arkipäivistä asioista, lasten päiväkotiin viemisestä ja työmatkoista ja kaupaskäynneistä ja muusta, mutta siihen riittäisi ihan hyvin Skoda. Sen sijaan meillä on hirveästi ihmisiä, joilla on Audi seisomassa pihassa, aivan hirveän paljon kalliimpi auto, mikä on valmistettu käytännössä samoissa tehtaissa aika lailla samoista osista, joka edelleen veissut niin kuin paikasta A paikkaan B ihan yhtä turvallisesti ja nopeasti kuin se Audikin. Ja näitä kun me mietitään, niin me ymmärretään, että me halutaan näillä meidän kulutusvalinnoilla olla osa jotakin. Me halutaan ilmentää sitä, että kuka me ollaan. Me halutaan kertoo ehkä, että me ollaan Audi-henkilö eikä Skoda-henkilö. Tai se, kun me otetaan se MacBook eikä sitten joku halvempi läppäri, millä molemmilla voisi Exceliä pyörittää ja PowerPointia pyörittää. Mutta me otetaan se ja se meidän iPhone sieltä taskusta ja me laitetaan ne toimistossa pöydälle, niin yhtäkkiä se kertoo meistä jotain ihmisenä. Se näyttää, että me kuulutaan johonkin tiettyyn sosiaaliseen ryhmään. Tai vastapainoisesti, jos meillä ei ole niitä, niin sekin voi kertoa, että me kuulutaan johonkin ryhmään. Ja näitä me nimenomaan ollaan siirrytty nyt täyttämään, näitä tarpeita, tämmöisiä hyväksynnän tarpeita, yhteenkuuluvuuden tarpeita. Ja mainostajat tietää nämä. Mainostajat tietää tasan tarkkaan, että mihin kohti pitää vähän tökkiä. Mä oon itse näiden vuosien aikana, kun mä oon mainonnan parissa ollut töissä, oon istunut ihan lukemattomissa koulutuksissa, missä on aika lailla sanasta sanaan sanottu, että muista, että sun ei tarvitse myydä tuotetta, vaan sun täytyy myydä tarpeelle semmoinen täyttymys. Ja ihmiset ei välttämättä edes tiedä, että heillä on jokinlainen tarve, niin sun pitää luoda se tarve. Eli luodaan semmoisia keinotekoisia tarpeita, että miksi ihminen tarvitsee nämä uudet kengät, tai tämän uuden iPhonein, tai tämän uuden, kuka ties minkä sillä kertaa. Ja mainontajat tietää sen. Mainostajat nimenomaan tietää, mihin kohti niin kuin psykologisesti pitää tökkiä, että saadaan ihmisille luotua niitä keinotekoisia tarpeita. Ja vielä niin, että ne ihmiset ei yleensä, meistä kukaan ei juurikaan ajattele, että se on jonkun mainostajan meille keinotekoisesti luoma tarve, vaan me nimenomaan ajatellaan, että mehän tarvitaan se. Meidän on saatava tämä. Mä tykkään itse semmoista esimerkistä, mikä yhdessä TED Talkissa mainittiin.
mikä mun mielestä kuvaa tätä tosi hyvin, millainen valta mainostajilla ja tämmöisellä yhteenkuuluvuuden tarpeilla on se, että jos me haluttaisiin saada kaikki, sanotaan vaikka Audit pois kadulta, todella nopeasti, meillä on siihen tosi yksinkertainen tapa. Me otetaan kaikki lasten hyväksikäyttäjät, mikä on semmoinen ryhmä, mihin meistä kukaan ei varmasti halua millään lailla tulla assosioiduksi heidän kanssa. Ja me annettaisiin heille kaikille Audi ja sanottaisiin, että siellä Audi on ajettava. Ja tämän jälkeen me laitetaan vähän mainostajien ja viestintäihmisten efforttia, ja me hyvin tehokkaasti viestitään, että nyt on tilanne semmoinen, että lasten hyväksikäyttäjät ajaa Audia. Ja katsotaan, kuinka moni haluaa sen jälkeen vielä ajaa Audia, kun on maailmanlaajuinen kampanja käynnissä, että lasten hyväksikäyttäjät ajaa Audia. Ja mä vannon, että juuri kukaan ei halua sitä Audia enää ajaa. Ja tätä kun miettii, niin me ymmärretään se, että millainen valta sillä yhteenkuuluvuuden ja arvonannon sosiaalisen hyväksynnän tarpeella, itsensä toteuttamisen tarpeilla ja mainostamisella ja viestinnällä on. Kun me mietitään ihan noita niin kuin mainostusta ylipäänsä, niin vuonna 1970 me ollaan keskimäärin ihmiset altistuttu semmoiselle 500 mainokselle per päivä, mikä on jo niin kuin paljon. Jos me mietitään, että ne olisi semmoisia mainostauluja esimerkiksi, että sä kävelet 500 tämmöisen ohi päivässä. Mutta vuonna 2020 tämä luku on jo 5000. 5000 mainosta joka ikinen päivä jokaiselle meistä. Se on ihan hirveä määrä mainoksia ja altistumista tämmöisille keinotekoisille tarpeille. Mainosala on ihan hirveän vaikutusvaltainen. Sitä ei aina ehkä taju, koska mainosala ehkä joskus on vähän semmoinen, että ei ehkä pidetä itsestään ihan hirveätä meteliä, koska se ajatus on, että toimitaan ehkä vähän siellä niin kuin kulisseissa ja semmoisena tukena, myynnin tukena ja muuna. Mutta kun me ruvetaan katsoa mainosbudjetteja ja tietenkin noita äskeisiä lukuja, mitä näytin, niin vuonna 2010, eli vaan 10 vuotta sitten, niin kansainvälinen mainosbudjetti, eli käytännössä on kerätty yhteen, mitä on käytetty silloin mainostamiseen, on ollut 399 miljardia Amerikan dollaria. Ja 9 vuotta myöhemmin, eli 2019, eli viime vuonna, se samainen luku on ollut jo 563 miljardia Amerikan dollaria. Eli tässä on jo hirveä kasvu nähtävissä. Ja nyt on sitten arvioitu, että kun mennään vuoteen 2024, eli vain 4 vuoden päästä, niin tämä samainen luku on 769,9 miljardia Amerikan dollaria. Ja tässä nähdään se, että millainen hirveä voima ja vaikutusvalta meidän alalla on kaiken kaikkiaan. Ja tämän myötä, kun meillä on tämmöinen hirveä voima ja vaikutus, meillä tulee myös vastuuta, mitä meidän täytyy kantaa. Toi kuluttaminen ei ole tietenkään ainut asia, mikä yhdistää ilmastonmuutosta ja mainontaa, vaikka se nyt välillisesti liittyykin aika lailla niin kuin kaikkeen muuhunkin, mikä näillä on yhteistä. Ilmastonmuutos on lisännyt hirveästi kiinnostusta vihreäseen mainontaan, ja sitä kautta viherpesu on yleistynyt ihan tosi paljon. Semmoinen yksinkertaistettu ja helppo selitys siitä, mitä on viherpesu, on, että viherpesu on semmoista pinnallista ympäristöystävällisyyttä, joka ei juurikaan ulotu mainontaa tai brändäystä pidemmälle. Nämä ympäristökysymykset saattaa olla kirjoitettu yrityksen arvoihin, mutta sekin aika usein on sitten semmoista, että sosiaalisesti vaaditaan tänä päivänä, että yrityksillä on jonkunlaisia arvoja tähän niin kuin ympäristöön liittyen, ja ne on sitten kirjoitettu sinne, mutta se ehkä tulee sitten takaisin siinäkin siihen brändäykseen enemmänkin kuin sit siihen, että ne olisi oikeasti yhtä painavia arvoja kuin muut yrityksen arvot. Viherpesua tehdään tosi paljon niin, että sitä ei tiedosteta, että sitä tehdään. Ajatellaan ehkä vaan, että vastataan johonkin trendeihin tai tarpeisiin, tai että nyt puhutaan jostain hyvästä asiasta, mitä on tehty, ja sitten rummutetaan sitä, mutta ne tavallaan ongelmat siellä taustalla ei juurikaan ole niin kuin muuttunut. Et hyviä esimerkkejä on esimerkiksi sellaiset, kun täällä Briteissä, missä mä tällä hetkellä nyt itse asun, niin
täällä semmoinen jäätelöbrändi kuin Ben Jerry's on nyt hirveästi pyörittänyt semmoista ilmastonmuutoskampanjaa tuolla sosiaalisessa mediassa, jossa puhutaan siitä, että meidän kaikkien on tehtävä erilaisia muutoksia ja muuta, mutta samalla he itse käyttää edelleen valtaosassa heidän tuotteitaan lehmänmaitoa. Ja niin kuin tuossa aiemmin puhuttiin, nämä eläinperäiset tuotteet on ihan hirveä iso osatekijä tässä ilmastonmuutoksessa. Eli vaikka niin kuin hyvästä asiasta puhutaan, ja tietenkin hyvä, että ilmastonmuutos saa niin kuin huomiota, niin viherpesuahan se nyt sit silti on. Ja on erilaisia niin kuin vaatemerkkejä, vaikka jotka on pyörittänyt sitä, että heillä on nyt tämmöinen sustainable-mallisto, kun sitten tosiasiassa niin kuin hirveän paljon isompi niin kuin prosentti heidän tuotteistaan on edelleen aika semmoisia ilmastohazardeja. Ja niin kuin, näitä varmasti suurin osa ei tee mitenkään pahuuttaan, ja niitä ei tehdä tietoisesti ja mietitä, miten me viherpestään tällä viikolla, vaan lähinnä siis semmoista, että ehkä tiedetään, että mikä kaikki on niin kuin viherpesua. Mutta sen lisäksi on sitten olemassa hirveästi tämmöistä ihan tiedostaen tehtyä viherpesua, joka on oman voiton niin kuin röyhkeästi semmoista oman voiton tavoittelua tai sitä, että halutaan näyttää paremmalta kuin ollaan ja lisätä todella selkeästi sit myyntiä. Se on todella tiedostaen tehtyä. On jopa semmoisia tapauksia, kun viherpesulla on haluttu vaikuttaa esimerkiksi niin kuin hallitustason äänestystuloksiin tai muilla lailla niin kuin vaaleihin, että on varmistettu se, että oma toiminta voi jatkua yhtä kannattavana myös tulevaisuudessa. Ihan globaalisti, niin esimerkiksi öljyteollisuus on hirveän iso tämmöinen viherpesiä. Mainosalalla yritetään myös maksaa omaa ympäristövastuuta takaisin tekemällä pro bono-työtä. Miten tämä toimii yleensä? On niin, että otetaan rahaa ihan keneltä tahansa asiakkaalta, ja sitten sanotaan, että kun me otetaan tätä rahaa näiltä, niin me voidaan sitten tehdä pro bono-projekti. Hyvin niin kuin karkea yleistys voisi olla sellainen, että ajatellaan, että on ihan fine ottaa rahaa vaikka öljyyhtiöltä, joka tekee hyvin ilmastohaitallista työtä, ja sitten joulukuussa niin tehdään yksi kampanja jollekin pikkuselle ilmastoystävälliselle firmalle, jolla ei ole rahaa mainosbudjettiin, ja sitten ajatellaan, että nyt se on se velka niin sanotusti maksettu takaisin, ja vastuu on harteilta pudonnut. Sitten tuommoinen ylipäänsäkin niin ilmaston kannalta kyseenalaisten tuotteiden mainonta on edelleen todella sallittua ja yleistä. Ihan lakien puolesta sallittua, mutta myös tämmöisen sosiaalisen paineen puolelta niin kuin sallittua. Kun verrataan vaikka siihen, että on jo vuosikymmeniä varmasti, niin esimerkiksi niin kuin turkistuotteiden mainostaminen on ollut vähän semmoista kyseenalaista. Että mainostoimistot on saattanut sanoa, että ei, meidän arvoihin ei mene mainostaa turkistuotteita, että me ei tätä projektia tehdä. Mutta sitten nämä samat mainostoimistot saattaisi sanoa, että totta kai me mainostetaan lihapullia, sehän on ihan ok. Totta kai me mainostetaan pikamuotia, totta kai me mainostetaan mitä muita tämmöisiä ilmastolle kyseenalaisia asioita voisi olla. Ja se nähdään ihan ok, ja siihen ei tule sosiaalista stigmaa. Ja tätä tapahtuu ei pelkästään, en halua osoittaa sormella pelkästään niin kuin mainostoimistoja tai muita, että kun katsotaan ihan silleen niin kuin todella korkean tason niin kuin toimijoita, eli tuolla mun opinnäytetyössä käytän semmoista esimerkkiä kuin Euroopan komissio, ja Euroopan komissio huomasi jo jokunen aika sitten, että nuorten eurooppalaisten lihatuotteiden käyttö on laskenut, ja varmasti johtuu osittain just näistä ilmastosyistä. Nuoret on ollut aika nyt niin kuin tietoisia, laittanut hirveästi efforttia näihin. Mutta Euroopan komissio oli tässä nyt sit huolissaan, koska myynnit laskee, mitä me tehdään tällä kaikilla eurooppalaisella lihalla. Ja sieltä laitettiin hirveän isot mainosbudjetit nimenomaan mainostamaan eurooppalaisen lihan käyttöä näille nuorille, eli tälle kohderyhmälle, jonka niin kuin, kulutus oli vähentynyt. Ja samalta niin kuin sivuilta, sieltä Euroopan komission sivuilta, kun sinne mennään, niin me huomataan, että he kyllä tiedostaa ja he puhuu ilmastonmuutoksesta ja niin kuin sen hillitsemisestä, mutta samalla syydetään isoja rahoja siihen, että edesautetaan ilmastonmuutosta. Ja
tämä on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että millainen villilänsi tämä niin kuin mainostus on, että siellä mennään hyvin usein, kun ruvetaan vähän miettimään niin kuin moraalisesti ja niin kuin ihan järjelläkin, niin mennään semmoisella todella tummanharmaalla alueella, mutta se on lakien puolesta edelleen niin kuin sallittua. Ja hyvin monet tekijät sanoivat, että niin kauan kun on lakien puolesta sallittua, niin kuka minä olen kyseenalaistamaan, kyllähän me mainostetaan rahat pois asiakkaalta. Mainostajat ei nimenomaan ota vastuuta näistä mainostamistaan tuotteista, niin kuin äsken esimerkki hyvin mun mielestä niin kuin kertoo. Ollaan tosi usein siirtämässä vastuuta niin kuin muille ihmisille, muiden harteille, asiakkaan harteille, jos ollaan toimisto, tai jos ollaan tämmöinen talon sisällä toimiva mainosyksikkö, markkinointiyksikkö, niin siirretään se sinne suunnittelijoille tai johdolle tai jollekin muulle, ja sanotaan vain, että meille tämä ei kuulu. Että niin kauan kuin on lakien puitteissa, niin me voidaan tehdä mitä vaan. Vastuu on jonkun muun. Ja kun me katsotaan näitä kaikkia, mitä nyt ollaan tuosta kuluttamisesta, mitä ollaan tällä slaidilla puhuttu, niin tähän löytyy niin kuin yksi aika iso osatekijä, mikä on meidän koulutus. Koulutus on jäänyt aika pitkälle historiaan, jopa niin kuin vuosikymmenten taakse. Kun me katsotaan, että miten mainostusta, markkinointia opetetaan kouluissa. Mulla on itsellä useampikin tutkinto alalta, ja nyt on taas viime vuodet ollut luennoilla, kun olen jatkokouluttautunut. Ja mun täytyy sanoa, että tämä on ihan totta. Vastuullisuudesta ei puhuta. Puhutaan edelleen siitä, että miten saataisiin vaan myytyä lisää. Ei aseteta minkäänlaisia niin kuin moraalisia tai eettisiä kysymyksiä. Ilmastosta ei ole mainittu kertaakaan. Ja oppimistehtävät saattaa olla semmoisia, että otetaan jopa niin kuin todella ilmastohazardeja, vaikkapa, että miten saadaan myytyä ihmisille turhanpäiväisiä lentolippuja, jopa niin kuin tällaisia. Ja jos me mietitään, että koulutus on tällaista, niin miten me voidaan olettaa, että alalle valmistuu ihmisiä, uusia ammattilaisia, joilla on ajatus siitä, että he pystyvät osana heidän työtään niin kuin vaikuttamaan ja tekemään muutosta, kun heillä on vuosia hoettu niin kuin ihan toisenlaisia asioita. Eikä ole puhuttu yhtään siitä, että hei, että myös tämmöiset ilmastoasiat, me eletään hyvin erilaisessa maailmassa kuin missä me ollaan eletty 20 vuotta sitten, 25 vuotta sitten. Mutta jostain syystä meidän koulutus tässä mainonnan alalla, markkinoinnin alalla, mutta hyvin yleisesti myös niin kuin liiketoiminnan alalla on isolta osin jäänyt johonkin niin kuin historiaan. Ja tämä selittää aika paljon sitä, että miksi meillä on tämmöisiä asioita, miksi me hirveästi viherpestään. No varmasti siksi, että ihmisille ei ole opetettu sitä, että mikä on viherpesua. Olisiko ehkä tärkeää tänä päivänä koulussakin kertoa se, että mikä sitä viherpesua on, ja sitä ei kannata tehdä. Kaiken tämän pohjalta mä oon laatinut tämmöiset suositukset jokaiselle alalla työskentelevälle ja sitten erikseen suositukset jokaiselle alalla työskentelevälle, joka on joko niin kuin omistaja tai sitten jonkunlaisessa niin kuin johtajapositiossa työskentelevä. Mä oon vähän näitä niin kuin yhdistellä, ottanut pois sellaisia tuplia, että ei tule hirveästi toistoa, mutta käydään nämä tästä läpi. Ihan ekana on todella tärkeää, että katsotaan peiliin ja myönnetään olevamme osa ongelmaa. Me ei kenenkään tarvitse sanoa, että minä yksin olen ongelma, minä olen yksin tämän ilmastonmuutoksen aiheuttanut, mutta meistä jokainen, joka täällä länsimaissa elää, me ollaan oltu osaltamme tätä ongelmaa aiheuttamassa. Meidän edeltävä sukupolvi on ollut sitä aiheuttamassa. Ja nyt meidän kaikkien pitää se myöntää, että hei, minäkin olen osa tätä ongelmaa, vähän nörtyy ja ottaa hattu pois päästä ja katsoa sinne peiliin. Kun me ollaan tehty tämä ensimmäinen steppi, niin meidän pitää kirkastaa meidän omat arvot ja alkaa elää niiden arvojen mukaisesti myös siellä työelämässä. Eli tässä päästään takaisin siihen, mitä mä itse tein pitkään. Mulla oli jonkunlaiset arvot, joiden mukaan mä elin mun henkilökohtaisessa elämässä, ja kun mä menin työpaikalle, niin ne arvot jäi naulakkoon, koska siellä työpaikalla elettiin eri arvojen mukaisesti. Ja tätä ei saisi enää tapahtua. Eli niiden arvojen pitää seurata sua myös sinne työpaikalle. Ja
ei voida enää ajatella, että työminän arvot on täysin eri. Et ihan samalla lailla kuin se, että jos et sä sun niin kun, arkielämässä halua käyttää turkiksia, niin et kai sä niitä sit mainostakaan, niin samanlaisella niin kun, mentaliteetilla pitäisi nyt sit mennä näihin ilmastoasioihin liittyen. On myös tosi tärkeää olla utelias ja kouluttaa itseään näissä ilmastoasioissa. Mä tiedän, että nämä voi olla todella ahdistavia ja sellaisia asioita, että ei välttämättä hirveästi tekisi mieli mennä näitä tutkimaan, mutta nyt me eletään sellaista vaihetta, että on semmoista, että ei enää voida silmiä laittaa kiinni, vaan nyt täytyy tehdä myös semmoista tutkimustyötä tämmöistä asiasta, mikä ehkä voi olla pelottava tai ahdistava, jotta sitten sun tietoisuus tästä kasvaa. Tämä linkittyy hirveän vahvasti siihen, että ei saa enää viherpestä. Pitää kouluttaa itseään siitä, mikä kaikki on viherpesua. Että et saa vahingossa yksi niistä, jotka päätyy tekemään sitä viherpesua tiedostamattaan tai jopa tiedostaen. Meidän pitää uskaltaa puhua ääneen ilmastoasioista ja olla jopa tämmöisiä oman organisaation muutoksen lähettiläitä. Nykyään on aika tyypillistä, että omista arvoista hirveästi uskaltaa niin kuin sanoa ääneen. Pelätään ehkä, että ne sotii yrityksen arvoja vastaan tai sitten on joku muu syy, että muut ihmiset ehkä sitä ajattelee susta tietyllä lailla. Mutta tästä pitäisi nyt niin kuin päästää irti. Nyt on todella tärkeää rupea puhua ääneen näistä ilmastoasioista, kyseenalaistamaan asioita, tekemään erilaisia ehdotuksia, eikä vaan hiljaa hyväksymään sitä, että no näistä ei nyt sit meidän organisaatiossa puhuta. On myös tosi tärkeää tehdä vähän semmoista tutkiskelutyötä ja etsiä ne sun omat keinot vaikuttaa ja olla osa tätä muutosta. Eli kaikilla meillä ei ole samoja keinoja ja välineitä käytössä, mutta meillä kaikilla on mahdollisuus tehdä jotain. Sun pitää pohtia se, että mitä sä voit itse tehdä. Voitko sä olla esimerkiksi se tyyppi, joka kouluttautuu tähän niin kuin asiaan ja kertoo sit sitä tietouttaa muille, vai onko sulla niin kuin jotain muita keinoja siihen? Ja tämä on nimenomaan sellainen, että mä en tähän voi antaa kenellekään mitään semmoista, että hei, sinä pystyt tekemään just tämän, vaan tämä tulee nimenomaan sieltä, että me jokainen tehdään itse tutkiskelua sen oman työn niin kuin ohessa ja niin kuin osalta, ja löydetään ne oikeat keinot olla osa muutosta. Sitten on sellaisia tahoja kuin vaikka suunnittelijat, strategit, ihmiset, jotka tekee konsepteja, kaikki tämmöiset luovat ihmiset, joilla on käsissä todella isot muutoksen avaimet, ja niitä täytyy käyttää. Tällä mä tarkoitan sitä, että nämä on ne ihmiset, joille tämmöiset niin kuin mainostuksen, markkinoinnin niin kuin projektit tipahtaa pöydälle siinä vaiheessa, kun niin kun ne on vasta niin kun ajatuksen tasolla. Ja siinä vaiheessa niitä pystytään vielä muovaamaan todella paljon. Ja sen takia näillä ihmisillä on nimenomaan suuri vastuu. Ja suurempi vastuu, kun jos verrataan sitten semmoisia mainosalalla työskenteleviä ihmisiä, jotka on todella semmoisessa ehkä niin kuin, tuotannollisessa työssä niin sanotusti. Eli vaikka ihmisiä, jotka tekee nettisivut ja heidän tehtävänä on vaan tuottaa ne. Tai vaikka sitten graafisia suunnittelijoita, joiden tehtävä on tuottaa se visu tai se niin kuin mainoskampanjan visuaalinen puoli. Tai copywritereita, joiden tehtävä on sitten vaan kirjoittaa, mitä niin kuin suunnitelmassa sanotaan. Niin heillä ei tietenkään ole yhtään niin suuria mahdollisuuksia enää siinä vaiheessa, kun pitää vaan se tuotannollinen työ tehdä, niin enää niin kuin rupeat tekemään niitä muutoksia, koska se niin kuin suurempi vastuu on siellä edellisessä portaassa. Nimenomaan näillä suunnittelijoilla, strategeilla, konseptoijilla ja luovilla ihmisillä. Ja mä haluan alleviivaa miten tärkeää on, että nämä ihmiset rupeaa kantaa vastuuta siitä, että otetaan nämä ilmastoasiat huomioon siellä suunnitteluvaiheessa. Niin kuin tuossa pari diaa aiemmin sanoin, niin on tärkeää, että me yritetään olla sellaisia muutoksen lähettiläitä ja tehdä muutoksia organisaatiossa, mutta on myös tärkeää, että jos se sun organisaatio ei tue muutosta ja ne haluaa edelleen toimia siellä historian havinassa, eikä ota näitä ilmastojuttuja tosissaan ja ne menee sun arvoja vastaan, niin älä jää semmoiseen. Älä pelkää lähteä ja siirtyä paikkoihin, missä sun arvoja tuetaan, missä sä voit jakaa arvot sen firman kanssa. Tämä on todella tärkeää. Ja tässä on niin kuin,
tätä voi tarkastella niin kuin useammalta kantilta, mutta kun mietitään sitä, että jos firmasta ihmiset rupeaa lähteä, kun ne sanoo, että hei, me ei niin kuin tueta näitä arvoja, että te ette toimi niin kuin modernien arvojen mukaisesti, niin se on yksi hälytysmerkki sille firmalle, että hetkinen, jos me mietitään, että se on painetta, mitä tulee sinne firmaan sisältä, ja sitten samaan aikaan sinne tulee ehkä painetta ulkoota asiakkailta, että hei, teidän on muututtava. Silloin se paine tulee kahdelta eri puolelta, ja organisaatioidenkin on pakko rupea sitten niin kuin muuttumaan. Että tässä on, niin kuin, tämä on tämmöinen kaksipiippunen juttu, että sulle itselle on huono olla töissä paikassa, mikä toimii sun arvoja vastaan. Mutta lisäksi tällä voidaan asettaa niin kuin painetta sinne organisaatioon, että heidänkin on muututtava. Mutta jos me kaikki vaan hiljaa hyväksytään, ei pelkästään niin kuin kuluttajina, mutta myös työntekijöinä, niin sitä painetta ei synny. On tosi tärkeää myös verkostoitua sellaisten ihmisten kanssa, jotka jakaa sun arvot. Tällä on mahdollista löytää niitä potentiaalisia uusia työpaikkoja, jos se nykyinen organisaatio ei sun arvoja tue. Löytää mahdollisesti uusia asiakkaita, löytää uusia yhteistyökumppaneita, mutta ihan sitten semmoisia niin kuin pehmeämpiäkin arvoja niin sanotusti, niin tämä mahdollistaa sen, että sä saat semmoisen oman tukiverkoston ihmisiä, jotka ajattelee samalla lailla kuin sinä. Pääset ehkä niin kuin brainstormaamaan asioita, puhumaan näistä ja saamaan uusia ideoita. Ja yleisesti ottaen, kun ihmiset kokoontuu yhteen ja rupeaa niin kuin miettimään ja suunnittelemaan, niin saadaan usein enemmän aikaan kuin jos istutaan yksin. Ja toiseksi sä saat ehkä vähän jaettua sitä sun omilla harteilla olevaa painoa ja huomaat, että sä et olekaan niin kuin yksin sen asian kanssa. Tämä on niin kuin tosi tärkeää monelta osin, eikä siis missään nimessä vähiten sen takia, että tämä varmasti auttaa jaksamaan ja löytämään uusia keinoja henkisesti jokaiselle meistä hyvä asia. Tähän liittyy se, että me ei saataisi enää nykyään kokea muiden organisaatioiden työntekijöitä kilpailijoina, vaan meidän pitäisi nähdä heidät enemmän sellaisina kollegoina toisista organisaatioista. Tykkään tästä Hanna Weltheimin käyttämästä termistä, koska nämä ihmiset voi auttaa meitä. Me ei voida enää elää niin, että me ajatellaan, että me tiedetään itse kaikki, vaan meidän täytyy ottaa ehkä johonkin vaikkapa markkinointikampanjoihin mukaan ihmisiä, joilla on suurempi tieto esimerkiksi vaikka ympäristöasioista, tai sitten ihan sanoa, että hei, meillä ei ole tähän nyt ehkä niinkään suuria tietoja, vedetään tähän mukaan tuolta toisesta organisaatiosta nyt sitten joku erityisasiantuntija, joka on tähän erikoistunut. Tämä liittyy vahvasti siihen, että miten meidän ala on niin kuin murroksessa. Tämmöisiä fasilitaattoreita, joiden tehtävä on niin kuin nimenomaan yhdistellä eri tahoja. Tämä on lisääntymässä. Että ei enää nykyään voida elää niin, että istutaan vaan tiukasti sen kakun päällä niin kuin itseä pidetään sitä siellä niin kuin omassa piilossa, vaan nyt täytyy vähän rupea löytää tämmöisiä keinoja, miten toimitaan. Tähän liittyy myös just nimenomaan se, että me ei ehkä tiedetä aina, että me viherpestään, niin sen sijaan, että me, jotka ei ehkä olla kaikki perehdytty siihen, että mitä kaikki se viherpesu on, niin jatketaan sen tekemistä, koska me ei haluta jakaa meidän kakkua muiden kanssa, niin me vaan jatketaan sen viherpesun tekemistä, kun me voitaisiin sitten ottaa mukaan ihmisiä, jotka tietää paremmin. Eli meidän pitäisi vähän semmoista uutta mindsettiä saada tähän, että miten me niin kuin toimitaan ja miten me nähdään koko tämä ala. Tämä on mun mielestä hyvä lähtökohta siihen. On myös tärkeää, että ei käännetä selkää niille, jotka ei vielä tee asioita oikein, mutta joilla on halu muuttua. Heitä pitää auttaa, koska he on niitä, joiden muutosta tarvitaan. Eli jos asiakas sanoo, että hei, me tarvitaan apua, me halutaan tehdä paremmin, mutta ei tiedetä miten, niin autetaan heitä. Tämä ei tarkoita sitä, että oikeutetaan tällaiseen, että jos kuka vaan asiakas tulee, niin tehdään silti heidän kanssaan työtä, vaan nimenomaan se, että jos heillä on se halu muuttua, niin autetaan muuttumaan. Mutta ei tueta sitä, että ihmiset on siellä niin kuin hamassa historiassa edelleen, eivätkä halua tehdä minkäänlaista muutosta. Sitten, jos sä oot töissä jollain muilla aloilla kuin vaikkapa mainostoimistossa, eli sä oot tämmöisessä talon sisäisessä mainostusmarkkinointitiimissä,
niin yritä löytää keinoja positioida teidän yritys oikein, koska kaikki ei voi tehdä semmoisia isoja maailmaa mullistavia muutoksia, mutta kaikki voi tehdä jotain. Riku Mattila käytti semmoista hyvää esimerkkiä kuin Walmart ja Helsingin yliopiston Unicafe. Jos Walmart muuttaisi heidän kaikki tuotteet sellaisiksi niin kuin vastuullisesti ja ilmastoystävällisesti tuotetuiksi, niin se efekti olisi aivan hirveän iso. Mutta Unicafella ei ole ihan tällaista mahdollisuutta toimia, koska he on paljon pienempi ja paljon niin kuin paikallisemmin toimiva. Mutta Unicafe muutti heidän hinnoitteluaan niin, että tämmöiset kasvisruokavaihtoehdot on halvempia kuin liharuokavaihtoehdot. Ja kun me mietitään, että siellä on paljon yliopisto-opiskelijoita, joilla raha voi ja varmasti onkin iso tekijä siinä, mitä halutaan ostaa, niin he tälläkin pystyy tekemään muutosta. He lisäsivät kasvisruoan niin kuin haluttavuutta ja että sitä ostetaan enemmän. Ja he löysivät sen heidän oman keinon positioida. Tämä on sellainen esimerkki, mikä kannattaa pitää mielessä, kun miettii, että miten voisi positioida tätä omaa tekemistä. Muista myös, että mainosala muuttuu. Nyt on se hetki, kun pitää kouluttaa itseään, kirkastaa arvot ja sitä kautta pääsee sit olemaan arvokas osa tätä alaa myös tulevaisuudessa. Sä et halua olla se ihminen, joka roikkuu kynsin ja hampain kiinni siellä menneisyydessä, koska siinä vaiheessa, kun muutos rupeaa rytinällä tapahtumaan, niin kannattaa olla niitä ihmisiä, joilla on modernit arvot ja jotka on ollut tekemässä sitä niin kuin vapaaehtoisesti jo. Sitten todella tärkeä osa, eli osa koulutuksen muutosta. Esimerkiksi ilmoittautumalla alumniksi, puhumaan sun omalle yliopistolle tai muulle koululle, opiskelijoille. Voit ilmoittautua vapaaehtoiseksi puhujaksi yleisesti koulutustapahtumiin tai kouluihin. Voiko teidän yritys järjestää tai organisaatio järjestää jonkun koulutustapahtuman. Ylipäänsä vaan jaa sun tietoutta. Eti ne keinot, miten sä voit jakaa ja tuoda nämä tulevat ammattilaiset niin kuin tähän todelliseen maailmaan täällä nykymainostuksessa. Ja tosi tärkeää, ole armelias itsellesi, koska kukaan meistä ei voi tehdä kaikkea yksin. Sitten suositukset johtaja-omistajaportailla. Mä oon näistä aika paljon karsinut pois, koska osa on noita samoja kuin tuossa edellisessä. Kirkasta sun omat arvot ja työskentele niitä kohti myös työelämässä. Muista, että organisaation arvot alkaa ihmisten arvoista, sun yrityksen arvot alkaa sun omista arvoista. Tämä on todella tärkeä asia muistaa. Edelleen ole utelias, kouluta sekä itseäsi että sun työntekijöitä ilmastoasioissa. Suunnittele kestävyys ja vastuullisuus osaksi yrityksen perustoimintaa. Äläkä käytä niitä markkinointikampanjana tai metodina. Me puhuttiin tässä aiemmin, se on nimenomaan menee sinne viherpesun puolelle. Niiden täytyy olla sun niin kuin siellä ydintekemisessä osa. Eli nyt on aika kaivaa ne yrityssuunnitelmat esiin ja miettiä, että miten se vastuullisuus ihan oikeasti on siellä, niin että se ei ole vaan mikään brändäyskikka tai myynnillinen kikka, vaan se on nimenomaan sun yrityksen oikea arvo. Löydä ne sun oman organisaation positiot. Kaikki eivät tehdä jättikokoisia muutoksia. Edelleen se Walmart Unicafe-esimerkki, mitä Riku käytti, niin on todella hyvä. On tärkeää muistaa sekä hiilijalanjälki että hiilikädenjälki. Hiilijalanjälki on se, mitä me ehkä useimmin ajatellaan. Se on ne sun suorat teot. Eli lennätkö sä toiselle puolelle maailmaa tapaamaan asiakasta, kierrätätkö sä roskat ja tämmöiset todella niin kuin suorat teot. Hiilikädenjälki on välilliset asiat, eli esimerkiksi millaisia asiakkaita sulla on, mitkä on sun asiakkaiden hiilijalanjäljet ja näin poispäin. Molemmat täytyy ottaa huomioon. Sä et voi vaan miettiä sun omaa hiilijalanjälkeä. Esimerkiksi mainostoimistossa miettiä, että no okei, meillä kulkee kaikki polkupyörällä ja me kierrätetään, se on fine, ja sitten raha tulee öljy-yhtiöltä, jolloin sun hiilikädenjälki on ihan hirveän kokoinen, ja sitten sä vaan mietit, että no meidän hiilijalanjälki on pieni. Molempia pitää miettiä. Edelleen ei saada nähdä muita niin kuin kollegoita alan sisällä kilpailijoina. Ruvetaan involvaa heitä niin kuin projekteihin ja saadaan tätä kautta mukaan laajasti niin kuin erilaista osaamista näihin projekteihin. Ollaan tulevaisuudessa konsultatiivisempia asiakkaita kohtaan ja uskalletaan myös kyseenalaistaa niitä asiakkaita. Jos vaikuttaa epäilyttävältä, niin ollaan silleen hetkinen, että onko tämä nyt niin kuin
ihan niin kuin ok homma, eikä vaan sokeasti mennä ja seurata ja sen jälkeen sormella osoitetaan, että asiakas oli väärässä, asiakkaan vastuu, eihän me. Ollaan myös vaativampia niitä asiakkaita valitessa, ei oteta rahaa ihan kaikilta, mutta edelleen ei kääntä selkää niille, jotka kaipaa apua siihen muutoksentekoon, koska he on juuri niitä asiakkaita, jotka tarvitsee meidän apua. Eli jos se asiakas on halukas tekemään muutosta, niin autetaan, mutta ei sillä oikeuteta sitä, että tehdään niin kuin kaikkien kanssa töitä. Me voidaan olla niin kuin vaativampia, meidän pitääkin olla, koska edelleen se luo sitä painetta. Yritysmaailmassa raha on tietenkin oleellinen osa bisnestä, mutta niin on myös kestävyys. Missään nimessä mainonnan ei ole tarkoitus olla pro bono työtä tai hyväntekeväisyyttä. Se on business ja sen kuuluu olla business myös nyt ja tulevaisuudessa. Mutta tulevaisuuden menestyjät on niitä, jotka hyppää mukaan tähän vastuullisuuskysymyksiin nyt, ei vasta sitten, kun on pakko, kun joku laki sanoo, että nyt se on tehtävä. Eli nyt kannattaa miettiä niin kuin strategisesti myös pidemmälle. Ja edelleen, oon mukana kehittämässä koulutusta. Ilmoittaudu alumniksi, vierailevaksi puhujaksi, jaa sitä sun tietoutta ja tue koulutusta. Ota harjoittelijoita tai oppisopimusopiskelijoita, mahdollista työn ohessa opiskelu ja auta sun työntekijöitä jatkokouluttautumaan. Tämä on todella tärkeä osa. Kiitos kaikille, että kuuntelitte. Veny taas hyvin pitkäksi. Toivon, että tästä oli apua ja joku sai tästä inspiraatiotakin ja löysi keinoja, joita siirtää sitten omaan päivittäiseen työhön.